Moi! Mä oon Tytti, mä oon Heinolan kaupungin perhekuraattori. Moi! Mä oon Heli, Heinolan seurakunnan perhediakoni. Meihin voit ottaa yhteyttä sellaisessa tilanteessa, jossa teidän perhe tarvii jotakin apua, tukea tai ohjausta. Meidän yhteystiedot löytyy sieltä Heinolan kaupungin ja Heinolan seurakunnan nettisivuilta. Me ollaan tultu nyt tänne Vahrovuoren leikkipuistoon vähän tutkailemaan ympäristöämme. Tekin voitte vähän katsella ympärille, mitä kaikkea sieltä löytyykään. Mitä sä, Heli, oot löytänyt? No, täältä löytyy käpyjä, sitten tämmösiä erilaisia risuja tai oksanpätkiä. Sitten täältä kyllä voi löytyä vähän jotain roskiakin, mutta ei käytetä niitä. Joo. Ja nyt kun te olette löytänyt kaikenlaisia ihania luonnon aarteita, kaikkia näitä, mitä on tässä jo lueteltu ja kaikkea muutakin, mitä löytyy, niin teidän tehtävänä olisi muodostaa teidän porukan kanssa semmoinen oma luontotaideteos. Eli kerätkää niitä luonnon omia pikkuaarteita ja tehkää sellainen taideteos, mikä on teille kivan näköinen. Ja jos haluatte, niin voitte sen jälkeen ottaa siitä teidän ihanasta taideteoksesta kuvan ja laittaa sen Instagramiin sillä hashtagillä, mikä löytyy siitä QR-koodin alta. Oikein mukavaa taiteilua teille. Mekin jatketaan täällä taiteilua. Nähdään seuraavilla rasteilla. Moi moi! Moikka!